Hello and welcome to my Kalevala Slingshot channel. In this bag I have a couple new products from Simple Shooting Sports. But because I know there's gonna be many English reviews about these links, I decided that I make this review in Finnish. But I add subtitles in the video, okay? Eli tässä pussissa on nyt parit uudet ritsat Simple Shot Shooting Sportsilta. Ja pannaas avaten. Ujasti kiinni. Joo. Tässä on siis uusi Scout X, Mark Seltzanin uudelleen muotoilema. Palataan tähän jossain toisessa videossa. Tässä on vähän Simple Shotin tuoteluetteloa. Jeps. Tarra. Ja sitten itse pääasiaan, eli Cleaver Pro slingshotti. Joka on siis tämän näköinen. Vähän tiukas. Mitästä tänne löytyy sitten? Vähän tarruja. Jos menee tähteen rikki, niin tästä saa väännettyä uuden. Tässä on kumisetti. Tää on 11 milliselle teräskuulalle. 8.22 kavennuksella. Ohjeet kumien laittoon löytyy tosta. Joo. Tässä on sitten työkalu kumien vaihtoa varten. Ja tässä on sitten itse pääasia. Elikkäs
Cleaver Pro, Mark Seltzanin vuosia sitten jo suunnitteleva. Tämä on alumiinista CNC-koneistettu ja mukavan painoinen. Seuraavaksi tämän ritsan mitoista. Haarukkaleveys 100 mm, korkeusta 30 mm ja 24 mm kumit mahtuu kiitää haarukkaa. Painoa täällä on 208 grammaa. Tässä on tämä työkalu, jolla saatettuu kumit kiinni. Joo. Pieni kokonen, mutta toimii. Sinne vaan kumit väliin ja ampumaan. Näköjään pystyy käyttämään myös wrap-and-tuck kiinnityksellä kummeja tämän ritsan kanssa, jolle tykkää näistä klipseistä. Ja sitten jos sattuu menetään tähtäin rikki, niin tässä on sitten korjaukseen tarvikkeet. Jos tätä Cleaveria nyt haluaisi verrata johonkin toiseen ritsamalliin, niin yksi mikä tulee mieleen on Bill Haysin Scorpio. Aika lailla samantyyliset. Sama haarukkaleveys. Ja sama perusmuoto käytännössä. Mutta kuitenkin täysin erilaiset. Erittäin loistavasti tehty ritsa.
Kokeillaanpa sitten ampumista vaihteen vuoksi. Kyllästyttää tämä ritsan pyörittely. Cleaver Pro ampuu pirun hyvin. Ei mitään vikaa. No niin, ja mitäpä ajattelen tästä Cleaver Prosta? Todella hyvin muotoitu ritsa. Ei terävää nurkkaa missään kohtaa. Ote on todella hyvä. Aina samanlainen kuin takin. Ja itse ammun sillä tällaisella otteella. Ei varsinaisesti pinch-grippi, mutta melko lähellä. Jos mietitte näiden reikien tarkoitus tässä näin, niin ne on rannelenkkien erilaista kiinnitystä varten, että voi laittaa miten huvittaa sen kiinni siihen. Itse en käytänyt, koska olette muutenkin ihan jees kaikin puolin. Klipsejä en myöskään käyttänyt. Niiden toiminnassa ei ole kanssa mitään vikaa. Mutta mä leikkasin jo jatkumit liian lyhyeksi, joten en viittynyt toisen tärvellä sitten enää. Eli räpän takki toimii kanssa tässä ihan hyvin. Täällä kuitenkin tämä tähtäinura tässä keskellä, mikä riittää meikäläiselle. Ja voiko muuta sanoa, erittäin hyvä ritsa, suosittelen